העולם. ביקו בוא נתנאי לגיאלויה. תנפו המון בה, אושקה מטון בה. נגלפס את קיל תתנאי עשה. תלמי ההורן לנתן תורן. ביקו בוא נהן מה. תלמי ההורן לנתן תורן. ביקו בוא נהן מה. Tää on hikinut. Yllätys, pelästytti minut. Anteeksi, pikku Hellis. Lopeta yllätämiset, yllätys. Meidän pitää päästä liehulaksoon. Ja olemme jo myöhässä juhlista luulen, niin olemmeko? Se on murun syytä. Häneltä meni ikuisuus kakun päästämiseen. Ei pidä oppuilla, jos aikoo täydellisyyteen puuska. Minä olen koskaan ollut liehulaksossa. Rakastat sitä, pikku Hellis. Se on Ponimaan kaunein paikka. Kaikkein kaunein paikka todellakin. Minä inhoan liehulaksoa. Mekin inhotaan sitä, äiti. Tarkoitan Lydia. Ja me inhoamme myös poneja. Eikö inhotakin, Lydia? Minä haluan pilata ponien suuremmoiset juhlat. Haluan panna heidät maksamaan, kun he estivät pahat aikeemme. Pääsemmekö eroon myös pikkuponeista? Se olisi kivaa! Minulla on idea, Lydia. Pelataan ponien juhlaa. Juurihan minä ehdoitin sitä senkin pölle. Kuunnelkaa nyt, tytöt. Aloitamme estämällä ponia pääsemästä noihin juhliin. Menikö kaaliin? Meni. Tehkä se sitten. Miten? Niin, miten? Miten? Kysytkö minulta miten? Tehän olette noita. Me lähdemme, Lydia. Lähdemme heti paikalla. Olemme jo menneet. Voi lapset, mitä niitä nykyään vaivaa? He eivät kuuntele, he eivät ajattele. Heille heille käsitystä, mitä pitäisi tehdä. Nähdään myöhemmin, Lydia. Hei vaan. Nappaamme nuo ponit, ole huoleti. Mitä minä teen heidän kanssaan? Tuolla ne ovat. Joo, napataan heidät. Ja kuinka, sisko Kulta? Onko sinulla joku suunnitelma? Mennään tuonne alas ja tartutaan heistä kiinni sitten. Voi veljet, olet tosi tyhmä ruikka. Ei heihin noin vain tartuta kiinni. Heitä on liian monta. Meidän täytyy käyttää älliä ja huijata heitä. Tajusit sä? Tarkoitatko, että meidän täytyy hakea apua? Seuraa minua. Minulla on idea. Anteeksi, Riikka Kulta. Sen on pakko lukea jossain tässä. Laaja, laardi, laatu, lanttu, latu. Tässä se on. Lasso. Tiesin sen. Pidä tätä. Minä onnistuin. Tietenkin onnistuin. Valmistaudu, tässä he tulevat. Meidän pitäisi olla lähellä liehulaksua. Toivottavasti ei jää paitsi juhlia. Tulet jäämään paitsi muustakin kuin niistä. Apua! Siinä ovat synkkätulivuoren aidat. Juokse, pyrstis! Hai apua! Ei niin lujaa, lohikäärmeen hönkäys. Pikku tyttöseni, katsokaa mitä olet tehneet suuremmaista. Olen niin ylpeä heistä. Niin ylpeä. Missähän pikku ponit ovat?
He eivät koskaan myöhästy. Voi, kumpa ei olisi tapahtunut mitään pahaa. Mitä olisi voinut tapahtua? Onhan nyt kaunis päivä. Aurinko paistaa ja elämä on ihanaa. Ollaan alhaalla. Noidilla on pikkuponit. Vaihdetaan reittiä. No niin, pikkuponit, liikettä kinttuihin. Liehulaakson ponit. Taidaan me olla tosi pulassa. Tätä tietää. Atsi, atsi, atsi. Achoo. Mitä me kerromme Lydialle? Emme mitään. Hän ei saa koskaan tietää. Mitä jos hän katselee meitä näkälammikosta? Roikka, tule tänne! Entä jos hän saa selville, että epäonnistuimme? Me emme ole epäonnistuneet. Emme vielä. Me lähdemme Liehulaaksoon. Seuraa minua. Au! Mitä yrität tehdä? Hei, varo! Au! Aurinko on lamppu, joka valaisee laaksomme. Se antaa väriä pelloillemme ja kukillemme ja levittää kauneutta ja rakkautta lämmöllään. Yeah. En ole ikinä kuullut mitään inhottavampaa. Joo, kukapa haluaisi elää paikassa, jossa on aina lämmintä ja kuivaa. Lämpö ja kauneus eivät kyllä kestä kauan. Katsotaan, mitä voimme tehdä asian hyväksi. Saanko minä tehdä sen tällä kertaa, Riikka? Sinä teet sen aina, kiltti. No, hyvä on. Mutta sinun on parasta suoritua hyvin tällä kertaa. Opa. Kiitos. Minä, Ruusutomu, Liehuponien kuningatar, julistan tämän päivän avurinkotiistaiksi. Juhlat alkakoot! Nyt aurinko taas saa kukat versoamaan. Aurinko taivaaltaan saa kukat kukkimaan. Aurinko lämmön suo, se uuden päivän luo. Kevään taikavalollaan hedelmät saa kasvamaan. Talvi, kesä, kevät ja syksy, aurinko paistaa silloinkin. Aurinko lämmön suo, se uuden päivän suo. Aurinko kaiken antaa, aurinko tuo. Valon antaa. Voisitko pitää kiirettä? En löydä mitään. Tee jotain yksinkertaista, esimerkiksi maanvyöry. Hautaamme heidät. Hyvä idea. Maa, maamies, maanantai, maanvyöry. Löysin sen. No tee se sitten. Teimme puskapiiraita sinulle, Ruusutomu. Toivottavasti pidät niistä. Mielu niihin ole kiltti. Ja me toimme sinulle puskameloneja. Joo, puskameloneja. Voi, ne ovat hyviä. Olen varma, että pidän niistä puskapörrät. Oikein paljon kiitoksia. Ja tässä suklaakakku, Ruusutomu. Tai ainakin sen piti olla. Mikä se on? Ukkonen, rummut, mitä? Se on maanvyöry. Maanvyöry, voi ei, ei maanvyöryä! Juoskaa, pikkuponini! Mentäkää pois, pienet liehuponini! Menkää piiloon, puskapörrö! Piiloutukaa! Aurinkokivi putoaa! Meidän pitäisi tehdä jotain. Paras pitää kiirettä! Saimme heidät, Ruikka! He eivät selviydy hengissä tästä! Mikä tämä on? Se on maapiiras. Mikä kumma on maapiiras? Se oli kirjassa. Sinä käskit minun tehdä sellaisen. Minä käskin sinun tehdä maavyöryn, enkä maapiirasta.
Tilasit kaiken? Häivytään täältä! Noidat lähtivät pois. Nyt on turvallista. Joo, on turvallista. Ei enää maanpyörä. Joo, ei mitään syytä huolella. Tuli lähellä, ruusutomu. Liian lähellä. Minusta meidän pitäisi tehdä jotakin toinen. Joo, ei, eivät tosissaan aikoneet satuttaa meitä. Totta, ei kosteta. Ei kosteta, kostolla yhkää. Aamulaista, Munajainen, älkää riidelkö. Tärkeintä on, että me kaikki olemme turvassa. Mutta Aamulaista on väärässä. Emme voi vain antaa muiden sortaa meitä. Ei, Munajainen. On parempi kääntää heille toinen siipi. Taistelu on tarpeetonta. Mutta yksi asia on tarpeet, Neuponit. Meidän täytyy nyt päästä takaisin paratiisikartanoon. Toivoisin voivamme tulla kanssanne. Me emme halua mennä yksin kotiin. Tietenkin voitte tulla, puskapörröt. Kiitos kun tulitte, pikkuponit. Näkemiin pyrstys, näkemiin puskapörröt. Hei! Olkaa varovaisia varokonoitia. Olkaa huoleti, kaikki kyllä järjestyy. Se ei ollut minun syytäni, ihan tosi. Ruikka teki taijat. Se oli Riikan idea. Minä vain tein niin kuin hän käski tehdä. En ymmärrä. Olen tehnyt kaikki, mikä äiti voi. Jotta teistä tulisi alhaisia, kurjia, kirottuja, puhumattakaan häijistä tai ilkeitä. Oho, nämä kaikki kestää. Voisimmeko lopettaa näiden donitsien syömisen, äiti? Ette voi. Äläkää sano minua äidiksi. Au! Tulkaa mukaani, niin pidetään sukukokous. Minä pääsen taas ohi noiden liehuponien kanssa, vaikka se jäisi viimeiseksi teokseni. Sukuni, auttakaa! Apua, mun ei pelottaa! Sukuni, nyt kuunnelkaa! Teikö tänne vuoro mua auttaa? Neuvokaa mua nyt! Siis neuvokaa! Pane kimalainen mehiläisinen varastamaan aurinkokivit liehuponeilta. Mitä itua siitä olisi? Mitä tarkoitat, mitä itua siinä olisi? Siinä olisi! Mitä itua siinä olisi? Ohoo! Liehuponit lähtisivät rakkaan aurinkokivensä perään ja mehiläiset sieppaisivat heidät. Tajuatteko? Mutta kimalaiset ja mehiläiset saisivat aurinkokiven liehuponin. Mitä me saisimme, äiti? Lydia, tarkoitan Lydia. Mitä me saisimme? Me saisimme liehulaakson. Mutta siellähän on kukkia ja kaikkia kaunista. Joo, jek. Liehulaaksosta tulee synkkä, kostea, pelottava, ilman aurinkokiveä. Tosi inhottava. Hienoa, selvän teki. Oi sukuni, suunnitelman. Minä taatusti toteutan. Sukuni, suurkiitos vaan! Me lähdetään toimimaan! Hyvästi! Tavataan taas! Unohdin, että Kimalajassa oli niin kylmää. Johtuu siitä, että Kimalainen ja hänen mehiläisensä ovat niin häijyjä ja kovia. He luultavasti palelevat. He olivat sitä aikaisemmin. Siksi heidät potkittiin pois liehulaaksosta. Katso, punaapila, kimalaisen lempikukka. Ehkä meidän pitäisi viedä hänelle lahjaa. Hyvä idea, Ruikka. Painu poimimaan. Entä jos putoan puusta? Lakkaa olemasta pelkuri. Minä odotan täällä alhaalla. Mene nyt. Hyvä on. Olit väärässä, sisko Kulta. Mene nyt itse hakemaan kukka. Näetkös, miten helppoa se oli?
Mehiläistarvii! Hei, nopeasti! Missä turvavyöt ovat? Minä sairastun kohta. Yksikin askel lähemmäs ja pistän teitä! Odota! Tulimme ystävinä! Meillä ei ole ystäviä! Toimme kimalaiselle lahjan! Mitä täällä on tekeillä? Ettekö näe, että minä syön? Me olemme Riikka ja Ruikka. Sinkka tuli vuoden noitiaa. Meillä on ehdotus sinulle. Mistä nyt on kysymys? No, me tuumimme, että sinua kiinnostaisi pikku suunnitelma, joka tekisi kimalajan lämpimäksi paikaksi, joka on täynnä kukkia. Mutta eihän täällä mikään kasva. Minun pitää tuoda tänne kaikki. Mutta sinähän koko idea piilee. Meidän avullamme saat aurinkokiven liehulaaksosta ja kasvatat kaikki haluamasi kukaa. Aurinkokiven laakson liehuponit. Minä vihaan liehuponeja. Minä vihaan. Pidät siis ideasta. Minusta se on suorastaan ihanaa. Mitä te siitä hyödytte? Me saamme liehulaakson. Minusta se tulee niin rumaksi ilman aurinkokiveä. Juuri niin haluamme. Tuliko sopimus? Suutun siihen. Kurstis, mitä sinä teet? Mä olen noita vahdista. Mikä on noita vahti? Minä vahdin noitia. Ei koskaan tiedä, milloin he hyökkäävät. Mutta aamuloista sanoi, ettei ole mitään syytä huoleen. Parempi katsoa kuin katua. Olkaa varoillanne, pikkuponit. Kumman näköisiä olentoja edessä. Seurakaa minua ja olkaa hiljaa. Mitä ne ovat? En ole eläissäni nähnyt heidän kaltaisiaan. Lempiserkkumme! Siellä ovat tokkapörröt! Tokkapörröt! Me tehdään täällä muskapörröt! Joo, muskapörröt! Lempiserkkumme! Sukulaiset! Muskapörröt! Hei! Minä olen Poserus! Minä olen Kompis! Ja minä olen Toiveikas! Toivon teidän muistavan meidät! Ja me olemme pikkuponeja! Paitsi minä! Minä olen Pyrtis! Pikku lohikäärme! Minne tulette vähän sen nukkapörserkut? Menemme kotiin! Me poimimme marjoja! Nukkapärät eivät koskaan ole samaa mieltä missään. Ei koskaan, ei missään. Toivoisin heidän olevan. Missä te asutte, nukkapärät? Tuolla ylhäällä. Sillä toisella puolella. Sillä toisella puolella? Itse asiassa olemme viime vuosina muuttaneet niin monta kertaa, että me muistamme. Miksi? Mikä on ongelmamme? Kivirouskut. He ovat samaa mieltä. He eivät riidelleet. Keitä ne kivirouskut ovat? Verivihollisiamme. He johtavat meitä jokaisesta asuinpaikastamme! Miltä nämä kivirouskut näyttävät? Tuolta! Tuolta! Olemme ansassa! Apua! Joo! Joku auta meitä! Joku! Kuka tahansa! Seis, kivirouskut! Älkää tehkö tätä! Minä teen laskuvarjon! Miksi eivät kivirouskut tykkää teistä? Koska me ei leikitty niiden kanssa. Ei se siitä johdu, vaan koska ne haisevat pahalle. Eivät ne haise pahalle. Olemme tappeleet niin kauan, että me muista miksi tappelemme. Jalkani särkee! Voi pikku helles, mitä tapahtui?
En tiedä, en pysty kävelemään. Paratiisi kartanoon on pitkä matka. Tulkaa kanssamme kotiin nukkapörölän. Me parannamme jalkasi tätä tietä. Tuota tietää. Tämän on parasta onnistua. Minä kerta kaikkiaan haluan tuon aurinkokiven. Oi, ole huoleti, Kimalainen. Onko parvesi valmiina? Ne odottavat vain erikoiskäskyäni. Erikoiskäskyä? No valmistaudu sitten antamaan se. Laprendes motliv nekong serb. Katsokaa, sateenkaari. Eikö se olekin kaunis? Toimikaan käskyni mukaan, parvi. Tuo oli huonoin koskaan kuulemani erikoiskäsky. Yökää se Kimalajaan. He varastavat aurinkokivemme. Ja sitten tämä sateenkaari oli huijausta. Äkkiä, meidän on saatava aurinkokivi takaisin tämän aurinkolaskua, muuten liehulaakso kuolee. Hyvästi nyt, liehuponit. Laakso on nyt meidän. Me saavutamme heitä. Mehiläispesiin. He menivät Kimalajaan. Odottakaa, mitä jos se onkin ansa? En mä voi riidellä siitä nyt mennä. Ysto, tee mehiläiskenno valmiiksi. Minne sinä menit? Kyllä, armon Kimalainen, heti paikalla. Mitä sinä teet? Minä menen, teen hunajaken valmiiksi. Sopiko, teen sen. Voi miten täällä tulee mitään ikinä tehdyksi. Aurinkokivi! Minusta se ei ole hyvä idea. Miksei kukaan kuuntele minua? Mennään hakemaan se. Odota! Apua! Olemme ansassa. Emme pääse ulos. Oho! Nyt olette minun pienet liehuponini. Ja minulla on loistavia suunnitelmia varallenne. Mutta ensin... Pisto! Pane aurinkokivi heijastamaan aurinkoa. Pane nuo kultaiset säteet kohti Kimalajaa, niin että täällä tippuu paljon nektaria, tuottavia kukkia. Tummaa saastaa, eikö se ole ihanaa? Täyttä kakkaa, haisee vaan. Ihanaa niin on kukkia tuhota, varoa saa, hajua tarttuvaa. Tummaa saastaa, eikö se ole ihanaa? Kaikki nätti häipyy vaan. Tykätään sotata näin. Puhtaat vaatteet piskaan pois. Turhan turhaa onkin siivota, seka melska mottomme on. Siispä, siisteys pois! Tummaa saastaa, eikö se ole upeeta, niin rakasta on. Tumma saasta, siis vaan, kukoistaa kaikkialla saa. Tummaa saastaa, eikö se ole ihanaa? Tumma ja saastaa! Ihanaa! Aurinkolasku mennessä liehulaakso on juuri sellainen kuin me haluamme. Alammeko olla lähellä nukkapöröllää? Ei. Meidän lienee parasta levätä hetki. Painanko liikaa? Älä murehdi mistään pikkuhellistä. Kyllä kaikki järjestyy. Muru on oikeassa. Jalkasi paranee tuossa tuokiossa, eikö totta nukkapörröt? Totta kai! Juku, minä toivoin, että meillä olisi omenoita. Joo, omena! Omena, minä toivon. Nukkakaineikas, se oli upeaa. Sinun pitää vain toivoa ja saat kaiken toivomasi, vai?
paus. No, ei se aina onnistu. Ei toimi aina. Harvoin. Meidän taitaa olla parasta lähteä kohti Nukkapörrölää. Aurinko laskee pian. Valmiina, Pikuponich. Valmiina, lähdetään. Lentoon. Nukkapörrölään. Se taitaa olla tuossa suunnassa. Toisaalta, ehkä se on tuossa suunnassa. Mahtavatko he puhua meidän kieltämme? En usko. Mitä me teemme? Mitä? Ehkä minä korskuisin heille takaisin. Kuulin isäni tekemäni niin kerran kauan sitten. Mitä sanot, Pirstis? Minä en tiedä. Nami. En jaksa odottaa. Haluan lisää. Ei, kysyn, pitäisi odottaa muutama minuutti. Olen koko elämäni odottanut tätä. Pisto, homma sitä lisää. Olen kiimalainen. Mitä ikinä sanot? Haluatko yhä vielä Katarina toisenkin siinä? Tähän häijyn näköisen tekoon täytyy olla joku hyvä selitys. Siinä sä, kimalainen sä aurinkokiven, joiden saivat liinhonluoksun ja me saimme. Hunajainen, aamulaista. Tehty mitä tehty. Meidän on nyt päästävä pois täältä. Meillä on yksi mahdollisuus, liehuponit. Jos oikein kunnolla yritän, ehkä voimme puhaltaa nämä seinät kumoon ja paeta. Pystymme siihen, ruusu. Annetamme sinua, yritämme mitä tahansa. Hommiin vaan. Seuran takia, liehuponit. Kaikki voimat keittää. Antakaa hunajan valua. Te ette pääse pakoon, liehuponi. Teistä tulee orjiani. Kyllä, orjia. Nyt riittää. Jos mä antaisin sinulle vähän lisää nektaria, armokimalainen. Jumissa, liehuponi, en pysty liikkumaan. Minä pystyn. Yritän kovasti, hunajainen. Tuolla on pikkuinen aukko. Jospa vain pääsisin sinne. Pystyt kyllä siihen. Jei, hei, et voi tehdä tuota. Oi ei. Au! Hei, kivirouskut! Täällä ylhäällä! Ette takuulla saa minua kiinni! Lalalalalala! Ei onnistu, yllätys! Tekisin kuplan, mutta mitä hyötyä siitä olisi? Mitä puuska tekee? Yrittää puhaltaa heidän pois. Se ei onnistu. Tauhania, en pysty siihen. Toivo heidät pois, toiveikas. Moi veljet, toivon, että pystyy. Yritä ainakin. Joo. Minä toivon, että kivirouskut lähtevät pois. Mokova toivomus. Mikin pystyttäisi tuohon. Valmistautukaa pakoon, minä sain idean. Koska kaikki. Tänne Nukkapörrön, äkkiä! Minä tiesin, että asuimme tässä suunnassa. Tervetuloa Nukkapörrölään. Oi, se on kaunis. Ja tässä muut nukkapörröt. Ai, mitä ei nähdä. No mitä on tekellä? Tarvitsen
tarvitseni apua. Pikkuhellis loukkasi jalkansa. Höyrystin valmiiksi. Höyrystin. Entähän on mennä höyrystimeen? Minä alan väsyä. Siipeni painavat hunajasta. En ikinä pääse pikkuponien luo. Voisitko auttaa? No, kiitos kuitenkin. Riehuponi, häpäteränet! Voi sentään! Voi ei! Siipeni eivät toimi! Voi, on rankkaalla sankari! Takaisin kimalajaa!